Ja tervetuloa uuden Skilltreet tutuiksi sarjan pariin. Tässä sarjassa me tullaan käymään läpi tämän pelin skillit. Ihan yksitellen mä käyn läpi ja kerron mitä mitäkin skilli tekee. Ja tässä ensimmäisessä osassa me käydään tämän Mastermind Skilltreen kaikki skillit läpi. No niin, eli aloitetaan tästä Medic Skill Treestä ensiksi. Eli täällä ihan alimmaisena on tämmönen kuin Combat Medic. Niin tällä perusversiolla sä saat, otat 30% vähemmän damagea 5 sekunnin ajan, kun sä hiilaat tai oot jo hiilannut toisen pelaajan. Sitten jos tän ei saa, niin kaikki omat, ketä sä nostat ylös, niin ne saa siihen helaa, mikä niillä on ylös nostettaessa, niin 30% lisää. Eli niillä on enemmän hipareita, kun ne nostetaan ylös. Sitten siirrytään tähän Quick Fixiin. Tällä perusversiolla toi sun, kun sä laitat first aid kittejä tai doctor packeja maahan, niin se aika, mitä se kestää deployata, niin vähenee 50%. Ja sitten AC-versiolla, että kaikki sun tiimikaverit, käyttää niitä sun first aid kittejä tai doctor packeja, ottaa 10% vähemmän damagea seuraavan 2 minuutin ajan. Sitten painkillers. Perusversiolla sun tiimikaveri, ketä sä nostat ylös, ottaa 30% vähemmän damagea 5 sekunnin ajan. Ja Acella se nostaa sen vielä lisää 50%, eli ne ottaa 80% vähemmän damagea 5 sekunnin ajan. Sitten Uppers. Basic-versiolla sä saat First Aid-kittejä 7 lisää, eli ilman mitään skillejä sulla on first aid kittejä 4 kappaletta. Ja tällä basicillä saat nostettua, että sulla on niitä sit 11. Sit kun sä ei saa tän, se antaa sulle niitä 3 lisää. Ja kun sä deploy niitä maahan, että jos pelaaja meinaa mennä maahan 5 metrin päässä siitä sun mahalaitusta first aid kitistä, niin se ei mene maahan, vaan se automaattisesti käyttää sillä lähistöllä olevan ton first aid kitin. Mut se onnistuu jokaisella pelaajalla vaan kerran 20 sekunnissa. Eli kun se kerran pelastaa sut siitä maasta, sit sun täytyy ottaa 20 sekuntia, kun se toimii uudestaan. Sitten Compact Doctori. Tällä basicillä sä saat 2 doctor packia mukaan, kun sulla on ilman mitään skillejä se pelkästään 1. Ja sit kun sä ei saat sen, niin se aset laittaa niihin, että niissä on, kun perusversiossa, ihan tuollaisessa perus medical packissa, siinä on 2 kertaa sä voit käydä siinä hiilaamassa. Ja tää ace nostaa sille, että sulla on jokaisessa medical packissa sit 2 lisää, eli 4 kertaa voi hiilata yhdestä medical packista. Sitten Inspire. Tällä perusversiolla sä nostat kavereita ylös 100% nopeammin, ja sit jos sä huudat niille, niin niitten liikuntanopeus ja aseiden latausnopeus on 20% nopeampi 10 sekunnin ajan. Sit jos sä ei saa tän, niin sä pystyt 9 metrin päästä tai 9 metrin sisältä huutaan kenet tahansa sun omista ukkeleista ylös. Siis pelkästään F-ää painamalla huutamalla ja termiä nostaa eikä mitään. Mutta se onnistuu kans vaan kerran 20 sekunnissa. No niin, ja sit siirrytään tähän controller-osioon tässä. Eli Forced Friendship, niin tällä perusversiolla se nostaa sun nippusiteiden määrän 2-6
ja sä myös sidot näillä nippusiteillä niitä siviileitä 75% nopeammin. Eissatulla versiolla sä ja sun tiimeläiset saa 0,5 niinku damage absorptionia jokaisesta panttivankista, mikä sulla on. Eli toi niinku periaatteessa vaan vähemmän damagea, näin suomeksi sanottuna. Ja se pystyy, se, siis maksimimäärä, mistä se sen ottaa, niin on 8 hostakea, eli se nostaa ton damage absorptionin silloin 4. Eli jos yli 8 panttivankeen, niin sitten siinä ei enää ole mitään vaikutusta. Et 8 asti, et kun maksimi on se 8 hostake. Sitten siirrytään rivi ylöspäin. Konfidentti. Tämän basicki, kaikki kun sä huudat siviileet alas tai kyttiä alas, se sun teho, kuinka nopeasti ne menee ja kuinka pitkään sä pystyt niistä huutaan, niin nousee 50%. Eli se etäisyys ja tehokkuus, että kuinka paljon pitää huutaa ja kuinka kauas huutaa, nousee 50%. Ei sillä, sulla pystyy olemaan nyt 2 kappaletta käännytettyjä poliiseja puolellas. Koska normaalisti sanat niitä vain yhden, mutta sekin vaatii sitten tämän seuraavan, eli Jokerin. Eli tällä basic-versiolla sä pystyt käännyttämään ei-spesiaalin poliisin tai murkivaterin sun puolelle tappeleen. Tää ei toimi noihin kaikkiin, missä on jotakin näitä thugs, eli näitä rikollisia, tai sitten special enemit. Taserit, shieldit, medikit, bulldozerit. Mutta eli lähinnä peruspoliisit, vartijat ja murkivatarin PMC-ukkelit. Sitten Aceillä se sun käännytetty poliisi tai käännytetyt poliisit, jos sulla on tuo Confidentin Ace, niin ne tekee 35% enemmän damagea. Ja se aika, mitä siinä kestää sun käännyttää se, kun sä huudat sen alas, niin sä menet siihen viereen ja pidät F-ää pois ja se käännyttää, niin se aika laskee 65%. Sitten Stockholm-syndrooma. Basicillä, kun sä huudat siviileet alas, ne menee alas, mutta jos et sä siinä on jotain nippusiteja, sinne saattaa pomppaa ylös, niin tällä ne pysyy maassa 50% pitempään. Ja sitten jos sä ei saa tän, niin ne, vaikka poliisit käy vapauttaa niistä nippusiteistä, niin ne ei karkaa sieltä mapista ne siviilit, kuten ne normaalisti tekee siinä vaiheessa. Ja jos sä joudut custodyin ja sulla on näitä nippusiteissä olevia hostakeita, ja mun mielestä toimii myös noilla alashuudetuilla ja itseänsä kahlitulla kytillä, niin se automaattisesti, jos sä menet custodyin, niin treidaa sut ulos sieltä custodysta, jos sulla on tosiaan vaan se yksi panttivanki tai toi alasharjoittu poliisi. Mutta tää onnistuu vaan yhden kerran heistin aikana. Et kerran sä voit itseasiassa pelastaa tällä custodyin joutumiselta. Eli se toimii periaatteessa sillä, että kun sä menet custodyin, niin sit menee hetki, pari sekuntia, sit sä treidaanut takaisin sieltä. Sitten Partners of Crime. Kun sulla on niitä käännytettyjä poliiseja, niin sun liikuntanopeus nousee 10% ja ne sun käännytetyt poliisit ottaa 45% vähemmän damagea. Sitten jos sä ei saat sen, niin jos sulla on niitä käännytettyjä, se riittää, niitä on yksikin, ei tarvi olla 2 tämän takia, niin sun heltti nousee 30%, ja sit sun ne sun käännyt ottamaan vielä niinku ylimääräiset 54% vähemmän damagea. Eli periaatteessa, kun tän ei saa kokonaisuudessaan, ne sit ihan tästä perusversiosta ne ottaa prosentin damagea siitä, mitä ne ottais normaalisti.
Sitten hostage taker. Jos sulla on nyt hostageita on käännytetty ja sä generoit 1,5% helaa joka 5 sekunti. Ja ei sillä se nousee 4,5%. Eli kolminkertaistuu tällä Aceillä. Eli helppo tapa saada hipare, että sulla on vaan panttivankeita käännytettyä, niin sä ihan olosuhteista riippumatta regeneroit helaa joka 5 sekunti. Joko ton 1,5 tai sitten ton 4,5. Dodin, ja sitten jakson viimeisenä käydään vielä läpi tämä sharpshooteri. Eli alimpana stable shotti, niin perusversiolla se nostaa sun kaikkien aseiden stabilityä 8:lla ja Ace nostaa sun kaikkien aseiden tarkkuutta 16 silloin kun sä seisot paikallas. Eli ei silloin kun sä liikut vaan silloin kun sä oot paikallaan, niin silloin sä saat ton 16 poinaa lisää tarkkuutta. Sitten riflemäni basicki, niin se tähtää 100% nopeammin, eli nostaa sen aseen tähtäyksen 100% nopeammin. Ja sun liikuntanopeus ei enää kärsi penaltia siitä, että sä tähtäät. Normaalisti, jos sä tähtäät ja liikut, niin sä liikut hitaammin, niin tää poistaa sen. Ace-versio nostaa sitä sun aseen zoomia, että vaikka sulla on ei-zoomaava punapiste, niin se antaa sulle silti 25% bonuksen siihen suurennukseen. Ja totta kai toimii myös ihan kiikaritähtäimillä kanssa. Ja sit kun sä liikut, niin kaikki konepistooleiden, rynnäkkökivääreiden ja snipujen toi tarkkuus nousee 16. Eli tässä sä saat sen 16 hyödyn, kun sä liikut, kun taas täällä sä saat sen, kun sä oot paikallas. Sitten marksmani, niin tää basicki nostaa sun konepistooleiden, rynnäkkökivääreiden ja snipujen tarkkuutta 8:lla silloin, kun ne on kertatulimoodissa. Eli konepistoolit tai rynkyt sarjalla, niin silloin tää ei toimi. Ja sit kun sä ei saa tän, niin sä saat vielä 20% tarkkuusbonuksen, kun sä ammut niin sanotusti tähtäimeen läpi konepistooleilla, rynnäkkökiväärillä tai snipuilla. Ja silloin tässäkin ne pitää olla sillä kertatulella. Sitten ammo efinensi perusversiolla, jos sä saat 3 headshottia 6 sekunnissa, niin sä saat yhden patruunan niin sanotusti takaisin niistä ampumistas. Eli jos sä paukutat peräjälkeen 3 laukauksella äkkiä sen 3 headshottia, niin sä saat yhden niistä 3 patruunasta takaisin. Ja sit kun sä ei saat, niin se vaatimus niistä headshoteista laskee 2 ton 3 sijaan. Eli silloin 2 peräkkäisellä headshotilla 6 sekunnin sisään, niin sä saat toisen niistä paukuista takaisin. Sitten aggressive reload. Tämä perusversio nostaa sun konepistoilta rynkkyjä ja snipujen latausnopeutta 15%. Ja Aceillä, jos sä saat headshotin, niin sä lataa tuplasti nopeammin 4 sekunnin ajan. Mutta tääkin toimii vaan konepistolle, rynkyillä ja snipuilla, mitkä on sillä kertatulella. Sitten tää ylimmän tierin skilli, eli Grace, niin tällä perusversiolla, kun sä ammut vihollista, niin kaikki siinä matkan varrella, mitkä on sen luodin ympäriltä, niin kun metrin säteellä, anteeksi, metrin halka sieltä olevalta alueelta, ottaa 20% siitä damagesta, mitä sä teit siihen viholliseen, kenen sä osuit. Eli jos sulla on pitkä käytävä ja sä ammut sitä
viimeistä vihollista, niin kaikki siinä matkan varrella, sen luodin matkan varrella, mitkä oli sen tuon 100 senttimetrin radiuksen sisällä, niin ottaa 20% damagea. Siis siitä damagesta, minkä teit sinne vihollisen, kenen sä osuit. Ja ei sillä, jos sä saat headshotin sinne siihen viholliseen, niin kaikki siinä matkan varrella ottaa sen saman 100% sitä damagemäärästä, minkä sä teit siihen, ketä sä ammuit sen headshotin. Vähän vaikea enää selittää, jos melkein näyttää. Kaikista helpoiten tää tulee ilmi just jotenkin pitkissä käytävissä muussa kuin ammut viimeistä, niin parhaimmillaan tällä ace-skillillä sä ammut viimeistä, käytän viimeistä ihmistä päähän, niin siinä kuolee kaikki siinä käytävällä, mitkä sen osuttavan kohteen edessä oli. Tai osuttavan kohteen sun välissä oli. Mutta semmonen video tällä kertaa. Ja ensi jaksossa me käydään sitten nämä Enforcerin skillit läpi. Ja. Sen takia, minkä takia rupesin tämmöistä sarjaa tekemään, niin tää on ehkä vähän, tai nämä ylipäätänsä skilltriit on vähän ehkä, varsinkin aloittaville pelaajille vähän semmoinen, että mitähän hemmettiin nämä oikein tarkoittaa, nämä, mitä näissä skilleissä lukee, mitä näillä loppupeleissä oikeasti tekee. Että millainen bildi kannattaa tehdä, bla bla. Niin tämä pitäisi nyt vähän helpottaa, kun tietää jo, että mitä, mikäkin skilli tekee, niin sit siitä pystyy itse pähkäilemään, että mitä itse haluaa siltä omalta bildiltään. Mutta ei siinä muuta kuin kiitos, kun katsoit, ja nähdään ensi jakson parissa. Se on hei hei!